Morjesta, mä oon Jynä Jarkko Chaser Drift-tiimistä. Aika helpolla on oli ajaa. Voidaan kertoa, millä osilla tää 2021 auto on tehty. Ja siitä lähtee niin sanotusti tää autoesittely nyt käyntiin. Korina on tosiaan JZX100 Chaser, vuosimalli taisi olla 2000. Tää on nyt aika paljon kaiken näköisiä muutoksia ja lähdetään käymään tätä koppaa tosiaan nyt lävite. Me etupuskurikan kauden aikana saanut aika paljon kaiken näköistä osumaa. Se oli varmaan jossain viidessä osassa viime Lapua reissun jälkeen, mutta se on vielä iskussa siinä tällä hetkellä. Ilmoittoreikiä tää on porailtu siihen vähän se. Ja tosiaan vakio valot on meillä, vilkut on laitettu tommoset tummemmat vähän tuo erilaista tyyliä. Lokaari, nää on plus 75 milliä, on levitetty noita alkuperäistä lasikuitua on tietenkin nuo. On molemmin puolin etuovet on myös lasikuitua, niin tästä näkyy niin joustaa aika lailla. Siihen on tullut jonkun takavannekin tuohon kohdalle ja myös helmat, ne on meillä lasikuitua. Peilit on alkuperäiset, ne on kikkailtu tuohon lasikuituun kiinni. Muualainen työmaa oli siinäkin, mutta siihen ne saatiin. Takaovi on meillä. Tässä on itse silleen, että tässä on niinku runko. Voitko sä näyttää se? Tässä on tää runko niinku alkuperäistä ovea, josta on leikattu niinku pois tuo keskikohta, johon on laittu sitten lasikuitukuori. Tähän päälle. Ja tässä näkyykin, että sitä on levitetty myös 75 milliä. Eli tässä menee niin kuin vakio kohta, niin se on 75 milliä levitetty myös tätä ovea niin kuin tästä kohdalta. Aika rauhoksen saa laittaa nuo ovet kiinni. Sitten on semmonen homma kuin tää perä. Tää on VekeWorksin tekemä perä, jos näin voi sanoa. Siinä on ollut kyllä mukana myös minä ja Juuso Lahikainen ja käyköhän perkele se yhden pitkän kaverin nimi oli. No sanotaan pitkä kaveri. Se oli sinne kanssa jeesaamassa. Kiitos kaikille. Se oli Kyllösen Jere. Kyllä se Jere oli sinne jeesaamassa myös. Perä on semmonen, että tää on plus 75 millisestä. Tääkä niinku levitetty per puoli. Se vittu otetaan uudestaan. Kylkipala on plus 75 levitetty myös silloin alun perin. Eli nämä kaikki on yhdistetty. Takapuskuri, kylki ja sitten vakiokontti. Ja nämä kaikki on niinku mallattu niinku periaatteessa niinku yhteen. Niistä on tehty muotti. Tämä perä on niinku yksi irrottava palikka. Ja sitten siellä on myös tilattu iso spoileri. Tämä on tämmöinen dukteili. Tämä ei ollut itse kaudella meillä kiinni, vaan se laitettiin nytten vasta. Ihan viime metreillä sinne, että meillä oli vähän erillinen pienempi poikka oli aikaisemmin, laitettiin sitten tommonen. Takavaloina pelkkää mustaa teippiä täällä pohjalla. Eli tää on ihan lasikuitua tästä kohdalta. Kolme LED-nauhaa menee tässä, jotka toimii jarruvalona ja ajovaloina takana. Helvetin hyvät ja mun mielestä paljon turvallisemmat kuin normaali lasiset tai jotkut kovaa muoviset. Nää perät kun menee rikki ja kun nää osuu seiniä toisiin autoihin, niin tästä ei voi lentää mitään särkyviä kenenkään päälle. Tai samoin myös tää perä on niin myös joustava ja myös omalla tavallaan edullinen vaihtaa tämmöset muutama euro LED-nauhat verrattuna, että vaikka vaihtaisi jonkun 400 euron takavalon tähän. Niin tää on mun mielestä paras ratkaisu tähän juttuun. Ja tää perä on muutenkin, kun tää on pelkkää kuitua, niin tää on aika tämmönen joustava. Että se antaa niinku paljon periksi ja se on niinku driftin käyttöön mun mielestä vallan mainio. Sitten mennään kilpeen. Se on tosiaan auton oma kilpi. Se on siinä vielä. Auto ei ole leimassa tällä hetkellä eikä varmaan ikinä tulekaan leima, mutta kilpi on ja pysyy. Sitä on yritetty ostaa vaikka kuinka moni, varmaan 5 eri kaveria, mutta en myy.
Olkoon se mulla siinä. Se mun mielestä kruunaa ja kertoo vähän tämän auton historiasta ja semmoista kaikkea, että mikä sen piti olla ja milläs se nyt tuli. Niin tykkään sitä itse kovasti. Pitäisikö tää säästä? Mulla ei kyllä paljon se elektroistit. Jees, meillä on perää tosiaan tämmöisillä kuusiokoloilla kiinni täältä helmasta. Nyt mä oon ottanut sen valmiiksi jo irti, mutta tuosta lähtee tuo irti. Ja sitten meillä on tässä kohdilla ollut normaalisti semmoset paininapit, millä tää on myös kiinni, mutta tää perä on ihan uusi. Ja mä en ole vielä edes kerennyt poraamaan niitä, koska mä ehkä teen talvella pieniä muutoksia, koska mä haluan tän vielä paremmin kiinni kuin aikaisemmin se oli. Mutta otetaan tää nyt irti ja kurkataan mitä näyttää tuota tän kuidun alapuolelta. Aukes sovi, niin se lähtee tiisiin. Jep, elikkä siinä on meidän perä. Se on tämmösenä yhtenä kuituna koko homma. Ja se auto näyttää täältä, kun se on saanut pois. Ja meillä on tosiaan näitä periä kaksi kappaletta tällä hetkellä. Elikkä yksi pitää olla aina varalla. Jos tämmönen menee rikki, niin aina pystytään heittää suoraan uusi paikalle. Ja peräisältä näyttää tällä hetkellä tältä. Siellä on radiumin pienin mahdollinen tankki. Se on joku 20 litraa, vähän reilu 23 tai joku semmonen on tuo tankin koko tällä hetkellä. Ja itse asiassa nyt auton ainut kohta, mitä tässä esittelyssä ei ole pesty. Pää ehkä kaivelee, mutta eikä se teitä haittaa. Täällä on meidän takavalojen himmennyksen säätö tuossa. Pystytään säätämään takavaloja himmeämmälle tai kirkkaammalle. Jos on vaikka päivä, niin voi laittaa vähän kirkkaammalle. Ja eipä niitä yleensä kyllä karvassaan, mutta on kuitenkin säätö sille kiinni. Tässä meillä on tankin korkki. Radiumin myös. Normaalisti meillä on tuossa kuidussa. On muuten pikkusen tiukassa. Ah, joo, ei oikeasti sitä. Normaalisti kuidussa on tässä kohdalla reikä, jolloin pystytään suoraan tästä tankkaamaan. Ei tarvi irrottaa tuota, kun nyt siinä ei ole reikää. Mutta tähän uuteen perään mä en tehnyt sitäkään, koska jos mä haluan muuttaa ja tankkauspaikkaa talvella, niin sitä reikää ei ole sitten turhaa hyvässä perässä. Tankin sisällä on kolme kappaletta Valpro 450 pumppuja. Yksi toimii siirtopumppuna ja kaksi toimii niin kuin pääpumppuna. Eli toinen toimii koko ajan ja toinen lähtee päälle sitten kun ahtopainetta on tarpeeksi, jolloin me tehdään niin, että me ei lämmitä polttoainetta turhaan. Niin, sitten tässä mä oon tehnyt siihen itse tähän perään. Silloin mä tein tämmöisen kehikon. Tuossa meillä on tunkkauspaikka. Takana pystytään sitten tunkkaamaan autoa helposti. Samaten tää toimii semmonen, että jos kävisi oikeesti tosi pahaa kolaria, menisi perään ja kaikki vittu ihan solmuun, niin tää ottaisi sitten viimeisenä kiinni. Ja se on tuettu niin moneen paikkaan, että uskon, että se pysäyttäisi. Ja tää on myös vaihdettava mallilla. Se on 4 16 pultilla tuossa kiinni ja pystyy tarvittaessa irrottaa ja vaihtaa millaisen tahansa. Voi olla, että talvella teen tähänkin pienen tuennan tuolle perälle. Saa nähdä vielä, mitä kaikkea sinne keksii. Sitten kaikki nämä lokaarireijät ja muut yritetty tiivistää niin hyvin, että savua ei mene tästä mistään korin sisälle. Autossa on tosiaan takalasi, pölykarbonaattia, eli se ei ole lasia, vaan pölykarbonaattia. Niin kuin näkyy, se joustaa kanssa. Ja ikkunat on pölykarbonaattia takana, sivuilla myös pölykarbonaattia. Paitsi tuulilasi, mennään kohta sinne. Ja nämä takalaseihin, taikka näin pölykarbonaattia, että kaikki tämä vahvike homma alumiinista. Mun hyvä kaveri Järvenpää Jouni suunnitteli ne mulle. Ja tilattiin sitten valmiit leikkeleet, joista lähdettiin niitä rakentelemaan ja hitsailemaan. Oli muuten silti aikamoinen työmaa saada kaikki istumaan sinne hyvin. Ja varsinkin niin, että kun oven laittaa esimerkiksi kiinni, niin tämä on justiinsa siinä muodossa, että se istuu tänne tiivisteeseen. En tiedä, tekeeköhän moni muu... Meni muu kilpakuski, kun laittaa tätä pölykarbonaattiikkunaa tekemisiä paperitestejä, että onko nämä ikkunat varmasti täällä ihan tiiviit. Miten lahikaa ne tuntuu? Kyllä on aika tiivis. Ei välttämättä tule sateella vesin sisälle. Jää paperi jumiin tonne. Ai saakeli. Nää on ostettu nää luukut.
jälkeenpäin. Ja valitettavasti näissä ei ollut sitä kuumakäsiteltyä pölykarbonaattia, mitä meillä kaikki muut ikkunat on, koska nämä on semmoista, että näihin ei tule naarmuja. Mutta tämä on taas sitä huonompaa ja tähän on, niin kuin tulee naarmuja käytössä ja pesussa ja semmoisessa, että sitä voisi vielä vaihtaa, jos haluaisi. Tuulilasissa meillä on, mulla tosiaan meni palossa alkuperäinen rikki, ei ollut enää toista ja sitten hommattiin tämmöinen lämmitettävä tuulilasi, eli tämä on teetetty ikkuna tähän ja täällä menee tämmöiset lämmitysrimaat. Se on, ne ei, tää ei tossa ajoaikana huomaa, mutta et toivottavasti siinä videolla ainakin huomaa. Mutta no semmoset kun nappasee päälle, niin vaikka on minkälainen keli on huuroa tai vastaavaa, niin ne aina ikkunasta näkee pihalle ja siitä se on kyllä hyvä. Että vanteet meillä on tosiaan 59 Nordin D004. Ja meillä on eessä 9,5 tuumainen vanne. 18 tuumaa on korkeus ja leveys 9,5 tuumaa ja takana on 11 tuumaa leveä vanne. Ja, sitten voin kertoa vaikka vähän näistä körssiristilöistä. Nämä on helkkari jees. Mä tykkään näistä. Nämä alkuperäiset Toyota. Tosi harvinaiset, ei meinaa saa meinaa mistään. Tosi moni yrittää niitä muuta ostaa ja en myöskään myy niitä. Ja jos vaikka mulla menisi tämmönen rikki, niin mä oon melkein 100 varmaa, että en löydä uutta. On niin harvinaista kamaa kyllä se. Ja onneksi ne tuli sen mun varaosa-auton mukana. Siitä heti tähän ne nappasin. Voidaan mennä selkeä vaikka tonne sisustan puolelle. Jees, ja mittarina mulla on tässä Ecomasterin dassi. Täällä mä näen kaikki niin kuin vedenlämmöt, öljylämmöt, vaihdelaatikon lämmöt, turbon kierrokset, imuilmalämpötilat, tuntimittari, eli kauan auto on ollut ikinä käynnissä, on 63 tuntia 41 minuuttia. Seoksen näkyy siitä lambda, akujännite, monta prosenttia läppälevällä. Sitten mennään toiselle puolelle. Täällä näkyy boosti, eli niin kuin paljon mahtopainetta, öljyn paine, bensan paine ja jopa veden paine, eli jäätysnesteiden paine. Eli esimerkiksi jos vaikka kansipahvi menee, niin huomataan siellä varmastikin poikkeavaa, jos puhaltaa tuonne puolelle. Ja sitten on polttoaineen leveli. Ja sitten tietenkin kierrokset tässä 9 tonnia asti. Ja siinä näkyy myös tuo vaihde, eli nyt on vapaa ja sitten kun vetään ykkönen, kakkonen ja niin edelleen. Tässä elektroniikkahommassa, niin mulla on tässä tosiaan kan-näppäimistö, 12 painikkeinen näppäimistö. Tässä on ihan startti, sitten lähtee auto käyntiin, tietenkin startti pyörii, tosta lähtee IGN, eli lähtee noin sytytysvirrat päälle. Ja siinä on ohjaustehostin, pyyhkiät, puhallin, sisätilan puhallin, joka löytyy tuolta, ja siitä saa valoja päälle, normaalia pitkää valoa, tosta lähtee pohjavalot päälle. Tässä mulla on itse asiassa toi coolerin vesisuihku, eli sen kun laitan päälle, niin silloin Eku voi sitä ohjata, mutta jos en laita päälle, niin silloin se ei lennä mitään. Vilkut oikealle vasemmalle, no ihan hyvä olla. Boosti, se ei ole meillä tänä vuonna ollenkaan käytössä, mutta ehkä ensi vuonna on tuo boostinappula, eli siitä saataisiin Ekuusta erilaisia karttoja, esimerkiksi vaikka ahtopainekarttoja, voitaisiin pitää vähän erilaisena niitä. Resetti, nappula löytyy kans tuolta, eli meillä on täällä tuo Ecomasterin PMU, eli virranhallintalaite. Täällä meillä on itse 2 kappaletta. Ja niistä pystytään suoraan, täällä näkyy nyttenkin, että tuossa lähdöllä palaa vihreä valo. Eli se voi olla vaikka esimerkiksi dassin virta siitä. Ja jos se muuttuisi punaisesti, niin siellä olisi joku häiriö, jolloin pystyisi sitä kurkkaamaan, että mikä homma on. Ja sitten kun se olisi korjattu, niin sanottuisi vaikka oikosulku tai joku ollut ja ne korjattaisiin, niin tällä resetillä voidaan vähän niinku vaihtaa sulake sinne tavallaan. Sitten meillä on pedalboksi täällä. Siellä on sähköinen kaasuläppä, niin meillä on aika löysä tämä kaasu ollut tänä vuonna. Vähän liian löysä jousi mumma kun on ollut tuolla. Ja jotkut puhuvat, että polkimet on tosi lähekkään, mutta mulla kun on ajokengät ja lassa, niin mä ainakin tottunut sitä kyllä ihan käyttää. Että on ihan jees. Sitten on tässä jarrupalanssisäädin. Tästä pystytään säätämään
jarrubalanssia joko eteenpäin tai taaksepäin. Eli se muuttaa suoraan tämä pedalboksi toimintaa, että kumpaa noista niin sylinteriä se painaa niin enemmän tämä bolliin. Tämä on tosi simppeli ja varma toiminen juttu. Ja driftingissä sitä käytän tosi etupainotteisena, koska ei haluta niin, että kun vasemmalla jalalla sitoo, että se ottaa myös niin takarenkalta voimaa pois, koska sitähän käytetään monesti näin niin yhtä aikaa. Meillä on tosiaan nämä Priden Z-penkit, missä istun tälläkin hetkellä. Nämä on Z3-set. Näissä itse takatan vyöt löytyy täältä. Ja kuskilla on 6-pistevyöt ja apparilla on 4-pistevyöt, eli täältä löytyy myös nämä munavyöt, mitkä on kisoissa pakolliset olla. Ja kypärän kaikkea pehmusta juttuja löytyy katosta sieltä. Niin, tästä penkkihommasta kerrotaan vielä, että mulla on tosiaan täällä tämä Stilon puhelinyksikkö. Eli mä tökkään tämän mun kypärään kiinni, tämän piuhan. Ja silloin tässä keskellä näkyykin on tämä Stilon puhelinyksikkö. Ja mä pystyn tähän yhdistämään Bluetoothilla mun puhelimen ja pystyn sillä soittamaan mun spotterille verrattuna Janille. Ja pystyn tosiaan puhelinyhteydessä kautta niin keskustelemaan kisaan liittyvistä asioista ja kaikista tsempeistä ja semmosista. Sitten mulla on täällä keskellä tosiaan päävirrot. Tästä lähtee päävirrot päälle. Bensalonta hurisee ja tuossa hätäseisnappula ja tässä on sammutusjärjestelmä. Lipu. Ja sitten tietenkin normaali sammutin vielä tuolla apukuskin jalkatilassa myös. Ja ratissa on tämmönen pikalukitus, sen saa tosi nopeasti pois, koska tää on ainakin niinku tosi ahas muutenkin tulla pois, niin rattiin kun ottaa vekeen tosta, niin pääsee näppärästi pois autoon ja takaisin. Koelautana meillä on tässä tosiaan S15 sen LHD lasikuitunen koelauta, eli niinkin erikoinen setti. Eli tämä auto alun perin, se ei siirry alun perin oikealta puolta ajettava. Mietittiin, että vaihdetaan ohjaus niin kuin vasemmalle puolelle, koska on se mulle ainakin luonnollisempaa ajaa tältä puolelta, kun mä oon niin pitkään ajellut, että niin kaikilla rekoilla ja autoilla on muitakin, että siirrytään se tänne puolelle ohjaus. Ja mä tykkäsin S15 koelauvasta, koska se on mun mielestä aika simppeli. Siellä pyöreät tämmöiset asialliset puhalliritilät. Ja tänään tuli vielä postissa S15 Silvian kojelauta. Se tarvitsisi tähän jotenkin sovittaa. Vähän on vielä semmonen kotiin, että täytyisi ehkä vähän saada alaspäin tää kojelauta. Pitääkö tuo vetää poikki vai loveta ihan vitusti? Arne Ahola, Staila ja Tampereelta, niin se sitten nukkas vielä ton koelauta ja saatiin sitten ihan tyylikäs. Se oli tarkoitus vielä ensi talvena, että Aaron tekee vielä omanlaisia taikoja siihen, niin otetaan ne sitten ensi kauden pätkiin, näytellään, että millaista siihen tulee, mutta jotain hienouksia siihen on tulossa, että jääkää siitä kuulolle. Moottoriohjauspuolella meillä on täällä EcoMasterin Eku, siinä on lisäpurnukka vielä sille, että saadaan lisää paikkoja siitä, tuo on tosi EcoMasterin Black. On tuo meidän Eku, mikä meillä on ollut käytössä. Siinä on aika hyvin kaikennäköisiä säätöjä ja paljon kaikkea hyvää tiedonkeruuja. Tai itse meillä on tiedonkeruu vielä erikseen tässä. Se koko ajan tallentaa dataa sinne ja pystytään helposti lähettämään säätäjälle niitä tai Markolle. No niin, kurkataan meidän takaa penkeille, vaikka näin kyllä enää penkit on, mutta mitä kaikkea sieltä löytyy. Siellä on tosiaan isoin mahdollinen lifelinen sammutusjärjestelmä, olisiko tuo ollut 5 litra E85 vaahdolla oleva sammutusjärjestelmän toi säiliö on siinä ensimmäisenä. Ja meillä on tosiaan 5 suutinta tuolla konehuoneen puolella ja 3 menee peräkonttiin. Siinä on meidän suuttimet, mihin sitä vaahtoa tarvittaessa sitten laittaa. Ja sitten täältä löytyy myös tietenkin jarruletkut menee tuolta käsijarrulle ja sitten myös jalkajarrulle. Ja sitten tuossa mustassa boksissa on sähköhydraulinen ohjaustehostin. Ja sen linjat menee tuosta suoraan auto alta ja sieltä menee sitten hammastangolle. Ja virta tulee sisään puolta tietenkin. Ja mennään sitten toiselle puolelle. Tällä puolella meillä on tuo Optiman akku. Se taitaa olla myös itse aika järeä akku. Meillä on paljon kaikkea sähkölaitteita, niin mietittiin, että pidetään se tarpeeksi jytkynä. Tässä on pissapoikien
jatkuu tämmönen kyraktorin tarkoitettu suutihomma, että se on meillä tosiaan se vesikuulerin säiliö. Siellä menee tosiaan johtoa vähän ristiin rastiin ja tuolta se kilpurin takavenkki ainakin meillä näyttää. Siis jotta me saa hyvää videoa kuvattua, niin meillä on tässä autossa myös GoPro-teline. GoPro-teline löytyy tästä apuvuskin penkin vierestä. GoPro ei tällä hetkellä ole siinä paikallaan, mutta siinä on sille hyvä teline ja tuossa itse toinenkin vielä. Ja meillä on myös laturi sille. Tässä on meille piuha ja se ihan on tehty johtosarjalla hikainen silloin, kun se johtosarja mulle korjaili ja väänteli sitä, niin sille tehtiin paikka, että meillä löytyy tosiaan jatkuva virta, että aina lataa GoProta, kun se on tuossa autossa kiinni, että ei lopu akku kesken kaiken. Niin, semmoinen myös otettu huomioon tässä hommassa. Alkuun kun hehkutinkin tuossa, että nämä kaaret on tosiaan tehnyt autoholta Valtaalla, ei ole mikään yhteistyökumppani, mutta tosi hyvää jälkeä tekee. Tässä on tosiaan sen kaaret. Se on tämän tyylisen ristikon teki tähän ovien kohdalle. Tikit, tosiaan nämä kaikki kaaret ja tässä on tämä VRC-putki meillä. Ja samaten katossa on sitten käytetty tuommoista V-tä. V-tä siellä katossa ja tässä on tosiaan tämä pääkaari. Ne on mun mielestä tosi hyvin tehty ja on kyllä noihin niinku supertyytyväinen ollut. Että ne nuolee niinku niin läheltä häkkiä kuin voi olla. Hei, katsotaan vielä tää. Normaalisti hyvän kaartekijän jätetään myös siitä, että saa sen häkin istumaan tosi reunaan sitä. Ja tää putki, tää turvakaari on niin lähellä tätä pilaria, että pelkkä hitsaussauma on riittänyt sinne väliin. Sinne tulee silloin enemmän tilaa ja se on niinku vallan mainio. Kiitos vielä Valtaalle kaarista. Joo, mä pistän tän seuraavaksi teille jarrut tästä autosta, niin otetaan vaan teet pois. Ja tukkat, vaikka meillä on lakana. Ja tossa aika pieni näppärä laittaa vaan tukki tuohon ja nousee suoraan molemmat renkaat ilmaan. Joo, siellä on tosiaan meidän jarrut. 50 spacer on takana tällä hetkellä. Pilvuudin nelimäntäiset jarrut ja nämä on käsijarrulle on tää nelimäntäinen. Tää vakio takajarru, tää yksimäntäinen on sit takana. Sen ei tarvi olla sen tehokkaampi. Ja tuokin on kyllä pirun tehokas, että ei siitä mitään. Sitten meillä on täällä PC-tolpat eessä ja takana. Nää itse vähän liian jäykät tällä hetkellä. Ne oli vähän nyt kadulle suunniteltu. Mutta nyt kun auton kilpuri, niin tarvitsisi jotain päivitystä sille osastolle myös tehdä. Uritettu levy on takana. Tää olisi vakiorumpu, on täällä sisällä. Tai siis tässä levyissä olisi niin kuin rummulle mahdollisuus. Mutta meillä on kaikki rummukamat heitetty pois. Kaikki jarruletkut on teräspunosta. Myös tälle, että tälle kaikki on tosiaan vaihdettu. Ja tsekataan sitten etujarrut. Autoa kun tunkutaan eestä, niin pitää irrottaa aina etupuskuri, koska tää on niin matala, vaikka joidenkin stansijatkin mielestä ei todellakaan ole matala. Mutta täällä tätä etupuskuria on aika helposti. Keskellä yksi nippuside tässä ja tämmöiset kumipuorenkaat on vaan täällä reunalla, jolloin voi ottaa puskurista kiinni ja nyppästä sen pois. Eli tosi simppelisti lähtee tuon hiekkaan ja sitten menee tunkki hienosti alle. Ja noin. Yes. Siellä meillä on Wilwoodin kuusmäntet jarrut. Wilwoodilta on myös tullut tämmönen jarrulevy. Tässä itse niin kuin näkyy, niin tässä on kelluva ja vaihdettava taite kulutuspinta. Ja ne on kanssa reijyt. Eli vähän vissiin jäähdyttää sitä ja pirun hyvät on kyllä. Et on aika tehokkaat on kyllä jarrut. Ja joka on ihan silleen kiva, kun ne on periaatteessa tehokkaat, niin jos se on vähän niinku semmossa niinku vähän niinku simu tyylinen se pedaali, että sä tarvitse kyllä niinku roikkua siinä. Siihen kun oppii, niin se on kyllä jees. Vice-wrapping kitti on meillä eessä, IS200 se.
Lexuksen kitti on tossa tässä sekä myös tähän Chaserin ja PC:n tolppa jotenkin eessäkin myös. Ja teräspunosjarrulet kuin täälläkin. Sellainen on meidän etupään setti. Moottorina yksi itse vakio lohko, vakio kansi, eli tarkoitan tällä sitä, että ne on vakiona ollut tässä autossa kiinni, eli ihan kuuluu niin kuin tämä yksi itse moottori. Lohkona meillä on tosiaan yksi itse, joka on porattu 2,6 litraseksi. Siellä on CP:n MIP-tilastojen männät. Marko Sandelin, mun kaveri, on speksannut sinne hyvät männät. Kiertokankena siellä on Spoolin kierrokanget. Laakerit on Kingiltä ja Arpin bultit lohkossa, kiertokangissa ja kannessa. Sitten mennään tuon kanteen. Eli kannen on avautunut myös tämä mun kaveri Marko. Sinne on laitettu Supertekin Inconelle pakoventtiilit. Imuventtiilit on vakio 1.5, eli teräsventtiilit. Supertekin 60 lb single venttiilijouset. PC:n 264 nokat on siellä. VVT on tosiaan vakiona tässä. Kantta on hiukan laskettu. Hurkka yritti saada ainakin 9,5 pintaan. Polttoainepuoli. Eli meillä auto toimii E85:llä, piinalla. Ja polttoainepuoli meillä täällä konehuoneen puolella on niin, että on tosiaan Nuken suutinkisko, 1500 suuttimet, AN8 ja 6. Eli menolinja on AN8 ja palulinja on AN6. Ja meillä on tässä Turbo Smartin FRP2 tonninen bensanpaineen säädin. Silloin ihan paineanturi siinä. Ja se tosiaan säätelee bensanpainetta. Bensanpaine meillä tällä hetkellä pyörii siinä jossain kolmessa puolessa baarissa niin kuin peruspaine. Toiminut kyllä nyt kaikin puolin hyvin ja hienosti, ei ollut mitään vuotoja missään. Turbopuolella on Karretin GTX 3576R Gen 2 ahdin, jossa on Tialin pakopesä. Siinä on tuo defi-huppu tällä hetkellä päällä. Ja tosiaan rosterinen V-pantapesä on siellä. Keskiö on myös vesijäytetty ilman putsarina tai koonna sininen kartiofiltteri, mistä se ottaa sitten ilman tuo ahdin. Semmoiselle setille mentiin pikku turpolle ja hyvin heräs kyllä hyvin ja tuotti ihan kivan määrän voimaa. Puseelta rosteri pakosarjan jenkeistä. En ihan täysin tyytyväinen ole siihen ollut, mutta oli ainakin hienon näköinen, jos ei muuta. Ja Turbosmartin 60 hukkaportti on siellä kanssa kaverina. Tää laturi on vaihdettu vakiona vasemmalta puolelta, se on vaihdettu tänne oikealle puolelle. Joko laturi on myös vaihdettu. Siellä on tällä hetkellä 240 amperinen laturi Magmanilta. Fluidin damperi on siellä. Kaikki ahtoputket on näillä Vibranti Dickinseillä kiinni, niin turbossa kuin coolerissa. Paitsi täällä sähköiselle kaasulle päälle, tälle possille päälle, niin sillä on silikoninen. Ja sekin on jossain vaiheessa vaihtumassa, mutta tässä setupissa ei ollut. Sitten jos mennään auton niin sanotulle jäätyspuolelle, niin meillä löytyy täältä Aftermark Syyleri, joka oli Japanista tultaessa mulle tässä autossa kiinni. Se on siinä meillä vielä ihan hyvin toiminut. Meillä on vakioviskot siinä, tai vakiovisko, yksi niitä on, niin sitten 200 sähköisiä flektejä myös sille, ne on kanssa alkuperäisiä. Coolerina tää Blitzin, tää oli kanssa semmonen cooleri, että se oli tässä autossa kiinni, kun tää tuli. Ja se ei toiminut näillä tehoilla ainakaan. Pirusti nousee imulämmöt jonnekin sinne yli 70 korville jossain verossa, mikä ei meidän mielestä ainakaan ole millään tavalla hyvä. Joskus noin jopa 80 kenttiä, onko jopa ollut ylikin. En halua ainakaan tietää, jos on ollut. Mutta me yrittiin käyttää lääkkeenä kaikkea, mitä meidän tallista löytyy. Syllerialla on harkittu, että se laitetaan taakse, joten meillä on isot spallit jo sitä varten. Niin me laitettiin ne tohon tolleen tosi nopeasti nippusteille kiinni, että saataisiin imua tuon coolerin lävite, jotta se vielä viilentäisi. Ja meillä on myös vesisuihkutus täällä tälle kennolle, että saadaan silloin, kun imulämmöt alkaa nousemaan, oliko se yli 40,
niin meillä lähtee sumut päälle ja heti kun ne laskee alle 40, niin sumut lakkaa. Elikkä ne on niinku ekulla ohjattu myös. Ja myös öljy jäähy meillä on, se löytyy täältä. Se on vaan tuolla piilossa on vaikea nähdä, mutta sillä on, se on Missimoton 32 rivainen öljykuuleri, joka on termostaatti jalalla. Meillä tuossa vakio öljy jalan kohdalla siitä lähdet, eli termostaatti aukaisee sitä öljyä, niin siitä, että se pääsee automaattisesti kiertämään sinne, jos öljy on liian lämmintä. Ja sille on kanssa yksi pieni spalli imemässä ilmaa lävite, että se jäähdyttää sitä sieltä. Toiminut meillä ihan hyvin tämä moottori ja koko tekniikka on muuten imulämpöjä, jos ei ota huomioon tähän hyvin toimimiseen. Meillä on tosiaan ollut tässä autossa penkissä semmoinen kuin 600 hevosvoimaa, ehkä pikkusen reilu. Olisiko joku 650 ja 650 nyttönen. Suurin piirtein hevosvoimat ja nyttönet kulkee käsi kädessä. Ja me ollaan nyt nostettu ahtoja. Penkissä oli ahtoja 1.5 paaria. Ja meillä nyt on tällä hetkellä 1.8 paaria. Voi olla, että ollaan lähempänä 700 tai ei olla. En tiedä, koska sitä ei ole koskaan missään katsottu. Että ihan pelkkää peristuntumaa. Joo, siinä taitaa olla aika lailla moottori, koko paketti kerrottu. Sitä on tosiaan kiilotettu jonnin verran, niin kuin näkyy, että tämä kiilottamisen niin osa, esimerkiksi venttiilikopat, ne kävi täryyssä, ja imusarja mä oon esimerkiksi kiilottanut itse, ja nämä syylerit ja imuputkeja, ne on kiilottu itse, ja turpo on kiilottu vähän itse, se on käynyt täryyssä, ja kaveri on kiilottanut, että siinä on niin kuin ollut monta eri, ja repa on kiilottu sitä kanssa vielä, että siitä on kiilottanut kyllä monta kaveria ahdinta, että sitä saatiin hyvää. Itse tykkään pitää konehuoneen tämmöisenä siistinä, cleaninä, simppelinä, että kaikki vihot oikeastaan tuolla piilossa johtosarja. Ja sama tietysti jotain öljyä, jotain paskaa lentää jostain moottorista, niin heti se huomattaisi ja havaattaisi ja pystyisi asialle reagoimaan ja pystyisi myös korjaamaan se vikaa tai mahdollinen vuoto. Ja ei tämä vaikea ole myöskään ylläpitää tämmöisenä, että vaikka kaikki kiiltää ja onkin valkoista, niin yleensä kun mä tunkin saareissa, mä pesen auto ja samalla mä pesen painepesolla myös koko konehuoneen, paitsi että niinkään jotain filtterejä. Aina on kaikki hyvin toiminut. Kuivaa vaan selkeä hyvin ja kaikki pysyy. Saa nyt pölyyn sitä pois. Kertaan vielä näistä mun lokaareista. Elikkä nämä etulokaarit, mitkä tänne on tehty. Mä halusin silloin tehdä sen niin, että tänne ei lennä paskaa eikä mitään tänne konehuoneen puolelle, niin eturenkaan puolelta. Joten mä oon itse tehnyt tänne tämmöisen kotelon ja isontanut sitä, että rengas mahtuu hyvin pyörimään. Vaikka se joustaakin, niin se ei ota kiinni minnekään tänne koriin. Ja jotenkin ne on tehty tuolla tavalla. Siinä kyllä omalainen värkkääminen ja nuo tehtiin kaikki ennen paloa jo silloin tuonne. Vaikka tämä auto ei ole mikään näyttelyauto, tämä on silti ollut esillä kaksi kertaa. Ensiksi oli Satama Cruising, siellä tuli pysty suoraan. Ja nyt oli Latella Carso ja siellä oli kanssa Rase Top 3. Elikkä ilmeisestikin myös tuommoiset rakentelijanäyttelykaverit myös tästä autosta tykkää, joka on ihan hyvä juttu. Pyritään pitää kuitenkin kliinää vehkeet ja edustavan näköisenä, niin hyvä niin. No joo, päästiin tänne Toni Lehdon pajalle heittää auto nosturille ja päästään jatkaa videon tekoon. Voidaan aloittaa vaikka perästä. Elikkä meillä on Wintersin perää täällä HGK takakannella. Nappastaan nämä 6 pulttia auki ja pystytään suoraan vaihtamaan perään välitys sinne niin kuin ratakohtaisesti pirun näppärä. Hyvä perä on ollut. Yksi hajotettiin Toyotan vakioperä ja sen jälkeen sitten hommattiin tuo ja tehtiin sille takakelkkaan kaikki tarvittavat muutokset, että tuo saatiin kiinni. Sitten tuppas katsoa tänne. Täällä on tähän Wintersin perään tehty tämmöiset metalliset adapterit, jolla me saadaan kiinni tänne Chaserin omat vetarit. Pirun hyvät setit kyllä. Mitä vittu? No niin. Mä tiedän ton tunteen. Joo, perästä kun lähdetään katselemaan tätä voimansiirtoa. Sitten pidemmälle meillä on tässä kardani. Tää on Kometin valmistama kardani 1350 serieksi osista. Ja kaksiosainen kardani. Ja rautakardaani, se on kyllä hyvä. Meillä on tässä kardaanissa myös tämmönen laakeri. Täällä keskellä tää on mun mielestä Chaserin
vakio kardaanista modattu. Et saatiin toi laakeri tonne kardaanin kanssa käymään. Sitten kun mennään voimalinjaa tänne eteenpäin. Täällä meillä on Samsonaksen perässä tämmönen ihan törkeen jytky joke, mikä missä on liuku. Ja ei varmasti antaudu kyllä periksi tuo. Tässä näkyy tämmönen billet-kannake mun Samsonakselle. On kyllä ihan sairaan hienon näköinen, vaikka se ei täältä kellekään näy, paitsi tässä videossakin teille. Mutta se on myös ennen kaikkea niinku kestävä ja hyvä, ja se on vielä tehty sille, että jos tää raapii jostain kiinni, niin tää ottaa tää kannake ensiksi kiinni, eikä tää laatikko. Eli kulutaan ennemminkin tätä, jos ajetaan pihalle tai kantterille tai mihin tahansa. No sit ollaan siellä vaihelaatikkona Samsonas RS90, mikä näkyy tuosta musta pötikkä. Sen kanssa meillä on ollut vähän ongelmaa, mutta ehkä ne ongelmat tästä pikkuhiljaa saa selätettyä. Sitten meillä on kytkimenä täältä, sitä ihan vähän tästä kolosta pystyy ehkä näkemään. Näkyy itse just tasapainotuskohat tuossa asetelmassa, mutta se on Kulutmasteri FX850 kytki hydraulisella painelaakerilla. Semmoinen on niinku tää meidän voimansiirtolinjasta käytännössä. Tässä on tosiaan poikkituki. Yksi meillä tukee justiin tästä apurungosta tänne näitä kiinnikekohtia ihan näppärästi. Sitäkin täytyy vähän modia tuossa ensi talvena. Täällä näkee vielä paremmin tämän, mitä konehuoneen puolta oikein nähnyt, niin tässä on tämä öljykuuleri meillä. Se on täällä alalla, koska on niin paljon tilan puutetta tuossa ylällä, niin tässä se on imee tästä alalta ilman ja ylöspäin jäähdyttää se öljyn. Ja tässä näkyy muuten toi fluidin damperi myös. Etupäässä meillä on tosiaan vaiskapin niin tää lokkitti niin sanotusti. Tää on pirun hyvä. Mulla oli aikaisemmin Fixed Engineerin tekemä, mutta nyt on tää Y-Sapi, niin mä tykkään tästä sen takia, koska tällä pystyy säätämään oikeastaan kaikkia pyöränkulmia ilman, että irrottaa mitään. Vaan kaikissa on vähän niinku tämmönen jatkoholkki. Vähän niinku tässä periaatteessa on nähtävillä aika hyvin tää. Niin tässä on tämmönen jatkoholkki, eli täältä pystyy kuusikololla sitä säätää ilman, että irrottaa tätä pumppia tästä näin. Niin kaikkea pystyy niin sitä säätämään ilman irrottamatta, joka on niin kuin tosi paljon nopeampaa. Katsopas kuopasta tuosta vielä tänne ylätukivarsiin tänne tolppiin, niin siellä kanssa kun säädetään kamperia vaikka esimerkiksi sitä ylätä, niin pystyy kuusiokololla säätelemään ilman, ettei mitään irrottaa, niin se on kyllä hyvä. Tämä on Chaserin apurunko, johon on modittu tämä IS-200 sen YSAPin lokkitti, eli tää halkastiin periaatteessa apurunko kahtia, otettiin sitä tavaraa pois ja laitettiin tää YSAP-homma siihen, jolla saatiin siirryttyä hammastankoa eteenpäin. Ja siinä mun aikaisemmassa fixing-kitissä tää ei ollut, ja tää mahdollistaa kanssa niin enemmän kääntävyyttä, koska nää ei niin mulla ihan periaatteessa yli nää raidetangat. Tässä näkyy myös meidän pakosarjaa ja turpaöljynpaluuta aika hyvin. Turpaöljynpaluu on tehty kanssa. Kans A-linjalla tosta eteenpäin. Sitten tässä on meidän Turbosmartin hukkaportin tää screameri. Niin se tulee käytännössä tähän näin sieltä. Ampuu sitten kun räpäätään rajoittimella, niin kaikki liekit tulee sieltä suoraan maahan päin. Käy vaikka seuraavaksi tää pakoputki läpi, kun tässä edessä ollaan. Eli meillä on 4 tuuman downpipe. Ja tässä meillä on jousto, heti kun tullaan tänne alas, kun domepertsa loppuu, siinä V-panta. Tästä jatkuu 3,5 tuumaa koko loppuputki. Ja tässä niin menee ihan suoralla putkella. Tässä ei ole minkäännäköistä vaimenneita missään kohdalla. Jouston jälkeen se on täältä kiinni. Tässä on 2 tämmöistä värinäkumia vielä välissä. Ja täällä on vielä tämmönen liukujousto. Täällä. Elikkä sitten kun tää putki lämpee ja tää kasvaa pituutta, niin se tuo sitä vähän hiukan vielä jousta. Ja joka itse on ottanut vähän hittiä, koska tää on osunut jonnekin. Voi katsoa vielä takapään nämä kitit. Eli täällä meillä on takana kaikkia myös säädettäviä tukivarsia ja joka ikinen. Ja sekä ylätukivarsi. Ja täällä pystyy säätämään kaikkia muita irrottamatta näitä paitsi ylätukivartta. Et ylätukivarressa kun säädetään vaikka kamperia,
Niin, toki täälläkin on kyllä semmoinen pikasäätö, millä pystyy hiukan säätämään, mutta täällä ei ole niitä holkkeja kapassa. Ja tosiaan alkuperäiset Chaserin vetarit meillä on käytössä. Kaikki pussulat on vaihdettu tänne joka paikkaa takakelkkaankin, niin kaikki on vaihdettu alumiinisiksi kiinteiksi kovaksi. Kaikki on niin kuin semmoista, että niin kuin semmoisia normaali pusslia ei käytännössä ole missään. Sitten tässä näkyy meidän pensalinjat. Pensalinjat tulee täältä tankilta. Tosiaan niin kuin oli aikaisemmin puhetta, niin ne on AN6 ja meno on sitä AN8. Ja ne tulee tähän asti A-linna, jonka jälkeen ne muuttuu rosterilinjaksi. Tää on millin seinämällä olevaa rosteria, ja se on laitettu ihan ajatuksen kanssa sen takia, niin että se jäähdyttäisi sitä polttoainetta vielä tuossa matkalla ja sekä tullessa. Koska jos olisi tätä normaali letkua, niin siellä on jotenkin sen verran paksua se, että se ei siinä varmastikaan jäähdy. Niin ajateltiin, että jos tuo ehkä hiukan sitä voisi toimia niin, niin sanotusti coolerina. Ohjausteostilinjat on samalla, ne on tässä näin. Ne tulee tosiaan takapenkiltä, missä oli se ohjausteostipumppu, niin siitä tulee linjat tänne alas. Tässä kanssa toinen linja oli pikkusen isompi kuin toinen, ja ne on kanssa rosteria, menee siellä auto alle. Ihan tonne päätyy asti hammastangolle. Tänne. Ja tässä oli itse asiassa semmonen erikoisuus, että tässä hammastangossa on toinen pultti. On semmonen, että sitä ei saa mistään. Että jos sinne haluaa vaihtaa itse tämmösen linjan, niin sitä pulttia ei saa, niin sitä ei käytännössä pysty muuttaa paljon pultissa, koska semmoista pulttia ei ole olemassakaan koko maailmassa. Niin, paitsi että mun kaveri teki sen. Ongelma ratkaistiin sille. Hammastanko on tosiaan vaihtu myös, koska alun perin tämä autohan on oikeita puolta ajettava, niin tänne laitti IS-200 sen hammastanko, joka muuttaa tosiaan ohjauksen myös, tai mahdollistaa ohjauksen muutoksen myös tänne vasemmalle puolelle. Ja katsotaan vielä nämä jarrut. Vaikka ne katsottiinkin tuu puolta, niin täällä on tosiaan tämä kuusimäntäinen Wilwoodin satula eessä. Ja täällä on tämmönen billettiadapteri tälle jarrulle, jolloin kaikki istuu just eikä melkein kohilleen sinne ja käy sinne kyllä hienosti. Ja kerrotaan se moottorista vielä sen verran, että kun tää öljypohja tossa näkyy, niin muistaakin se homma, niin tuolla öljypohjassa on myös Tomein loiskelevyyt. Elikkä se mikä huomattiin silloin ensimmäisillä ajoilla, että puolen vaihoissa se hölsky ja saattoi hörppiä sitä vähän, niin näillä loiskelevyillä korjattiin se ongelma ja enää se tää ei tee, että se toimii kyllä hyvin. Joo, tällä hetkellä meillä on se kardanissa tosiaan yksi kardanin lenkki kiinni. Mulla on normaalisti täällä kyllä kaikki kolme, eli tähän silloin, kun mä puhallisin tämän koriin, niin mä itsin tänne silloin jo tämmöiset lätkät kiinni, että pystyy vaihtamaan tai tekemään erilaisia kardanilenkkejä. Niiden löytyy jo ihan kierteitä kaikki täältä, niin kuin M10, kun on nuo kierteet tuossa, niin ne on niin kuin oikeasti vahvoja ja hyvään kohtaan hitsattu tänne, tässä, ja yksi on ihan täällä perällä. Nyt ne on vaan tällä hetkellä jäänyt sen lateella karsoon, kun sinne laitoin pestolla askia kardanin paikalle, niin mä tiesin, että mä puraan auton nyt talvella, että mä en sen takia jaksa niitä laittaa sinne kiinni, kun ykkösellä kärryin vaan ajellaan. Tässä esimerkiksi sitten akun niin sanottu frikka, kun pultti tulee läpi akun kiinnitykseltä, niin täällä on tämmönen ihan älyttömän iso levy laitettu alumiinista tänne, joka toimii vähän niinku frikkana, että jos vaikka tulisi paha kolari tai joku, niin siellä on näin iso frikka periaatteessa tuolla auto alla, että ei repee pultit niinku pohjasta läpi. Ihan ajatuksella on pyritty rakentamaan. Ja tosiaan koko, ennen kuin tää kori maalattiin, niin koko kori on kauttaaltaan vahvikehitsattu ihan joka paikasta. Eli siis se tarkoittaa sitä, että joka ikinen tämmönen sauma ja kaikki on käyty niin kuin läpi ja hitsattu erikseen. Voi pistää siitä vaikka kuvaa niin kuin johonkin näihin paikkeille kanssa, niin näette. Mutta on muuten ihan muutama sauma tuossa pohjassa. Käsityksen saa, vaikka se näyttää tossakin aika paljolle. Täälläkin on koneenhuone kanssa.
täältä kun katsoo. Sellaista. Hyvää sitä kyllä tuli. Hyvää sitä kyllä tuli. Joo, meillä on tosiaan tässä tämmöistä alusta valot, pohjavalot, millä nimellä niitä haluakaan sanoa. Täällä on tämmöiset ledinauvat ja ne menee vielä tämmöisessä alumiinikourussa, jossa on vielä tämmöinen suoja vielä päällä. Niin voin laittaa kohta tulille. Ja ne on vaan sivuille. Joo, tämä auto on tosiaan maalannut mun yhteistyökumppani Janne Siville, automaalaus Siville. Kannattaa ottaa kans somessa seurata, tekee tosi hyvää jälkeä. Ja vaikka tässä munkin autossa tosiaan tää on kilpuri ja kaikkea tarkoillehan viimeisen päälle, mutta silti järki on aina ollut semmoista, että se on ollut kyllä tyytyväinen siihen. Ja ei mitään, ottakaa Janne yhteyttä, jos tarvitte maalaussettejä. Tää väri on semmoinen, että mä voisin verran sanoa, että se on Bemarin väri kaltaista, mutta jätän silti vähän salaisuudeksi, että kaikki ei maalla tällä mun auton varilla niitä omia Bemareitaan siellä jossain. Mut joo, semmonen. No niin, kiitoksia, kun katsoitte videon. Toivottavasti tämä kertoi teille aika hyvin tästä meidän autosta, millainen se oli. Ja tai tosiaan 2021 vuoden luukki. Nyt auto puretaan ja tehdään uudestaan. Ja Chaser Part 3. Niin, kyllä, just näin. Kehitellään ja parannetaan silleen, että ensi vuonna ollaan kilpailukykyisiä sillä autolla. Ja joo, seuratkaa kanavat ja somehommat ja mennään sillä tavalla eteenpäin. Kiitos teille.